Bändin nimi on Speculum ja meillä soittaa Juuso Kiiala, basso. Marko Rokala, kitara ja laulu. Muonen Santtu, rummut. Korpela Veli-Jussi, kitara. Meidän bändi on ollut kasassa muodossa tai toisessa vuodesta 2010 asti ja se on alkuperin lähtenyt sedulla perusmusiikkitunneista bändiohjauksesta ja siinä on porukka vaihtunut sitä mukaan, mitä on valmistunut ihmisiä ja tullut uusia ja se on siitä sitten muotoutunut bändiksi. Me soitetaan sellaista death thrash henkistä metallimusiikkia. Kun mä sävellän meidän biisit, ainakin tähän asti on säveltänyt kaikki biisit mitä me soitetaan, niin niistä sävellyksistä kuuluu varmaan parhaiten mun vaikutteista joku Arch Enemy ja Death. Ja sitten jokaisella soittajalla on varmaan omat vaikutteensa, jotka vaikuttaa siihen omaan soittoon. Meidän keikalta voi odottaa erittäin energistä menoa ja mielenkiintoisia sattumia. 1, 2, 3. Speculum levittää hyvää.